11-vuotiaana mä sen aloitin Keravalla Vekano-teatterissa. Ja se taitaa mennä jotenkin niin se tarina, että ehkä mummi näki musta jotain sellaista tietyn näköistä reippautta ja sitä, että olin rohkeasti esiintymässä niistä. Se kutsui tai sanoi, että tuuppa tänne Keravalle tekemään teatteria. Tietenkin siinä oli varmasti taka-ajatuksena se, että pääsee näkemään lastenlastaan, lapsenlastaan sitten viikoittain teatterin merkeissä, kun sinne Keravalle junalla puksutti. Mutta joo, varmaan siinä sitten se jotenkin meitsin habitus oli kuitenkin siihen suuntaan, että ehkä mä olin puhunut siitä, että joku näytteleminen olisi siistiä. Mä fanitin Will Smithia sille aina. Niin siitä on varmasti jonkinnäköistä perää. Sitten mä oon lukenut jotain tällaisia vanhoja vihkoja, jos lukee sille, että niinku, joku päivä kaikki tulee tietää mun nimen ja mä tuun voittaa Oscarin. Miksi ei teatteria? Se on varmaan niinku... Se vaan resonoi, se tuntuu hyvältä. Se on... Mulla on ollut suhteellisen helppo teini-ikä siinä mielessä, että teatteri ja tanssi, jota mä tein siinä samaan aikaan, street-tanssi, niin ne on kummatkin ollut sellaisia alueita, joihin on päässyt purkamaan tunteita ja päässyt käsittelemään niitä. Ja ne on ollut hyvä juttu. Et varsinkin sellaisissa niin teinivaikeuksissa, mikä tulee sitä hormonaalisistakin syistä, niin kaikki se tavallaan mitä on käynyt läpi niin vuosina, niin niistä on tullut pelkästään työkaluja. Se oli positiivista materiaalia, jonka pystyi laittamaan sitten tuonne lavalle. Niin mä väitän, että se on ollut erittäin kasvattava prosessi siinä mielessä, että on niin kuin hyväksynyt itsellä ne tunteet, on osannut jäsentää niitä, osannut katsoa niitä eri kulmista, erilaisten hahmojen läpi. Ja sitten myös se, että teatteri on hirveän vapauttava. Mä jotenkin näen se, että sellainen meidän normaalius, mikä meillä on jotenkin arkiminässä ja yhteiskunnassa, on tosi suppea. Ja ihmisissä on paljon enemmän kuin mitä tavallaan itse antaa itsensä olla. Ihan vaan koska voi kokea, että se ei välttämättä kuulu tähän normaaliuteen. Ja se ei vaan, mä en vaan usko siihen. Et teatteri tekee tosi hyvää. Se on terveellistä ihmiselle kokea sitä niin kuin kaikkea erilaista, mitä ihminen voi olla roolien kautta sitten, jos ei muuta. No ihan ensimmäinen on varmasti tuolta Montessori-tarhasta. Mä olin iso pukki. Siitä on kuva, kun mä oon tosi ylpeän näköisenä jossain tarhan pihalla. Ja sitten mikä tulee teatteriin, niin varmaan ensimmäinen sitten joskus silloin 11-vuotiaana oli 7 kääpiöstä Jörö. Ainakin se on muistettava. Mä en oo ikinä ollut mikään hirveän kova fanittaja minkään asian suhteen. Mut Will Smith ja Michael Jackson, niillä mä oon porskuttanut ja niillä on pärjännyt kyllä ihan helkkarin pitkälle. Ei mun tänä päivänä oikeastaan oo välttämättä jotain yhtä henkilöä, jota silleen erikseen ihailisi. No siis Will Smith nyt on edelleenkin niin vaan tosi kova ja jotenkin sen suhtautuminen tekemiseen ja elämiseen on tosi ihailtavaa. Ehkä se jotenkin itse jotenkin kiinnostaa kaikista eniten, se vaan kuunnella tosi fiksuja ihmisiä ja imeä sieltä kaikki niin se tieto ja filosofia ja sitten soveltaa niitä omaan elämään. Ei mulla ole mitään perusrituaalia oikeastaan. No, ehkä sellaisia jotain tiettyjä juttuja, jotka on säilynyt silleen vuodesta toiseen. Voisi olla, että joko meditoi, pyrkii jotenkin keskittymään, silleen rauhoittamaan, että kaikki se jotenkin energia, joka saattaa olla tosi hypäriä, niin että sen saa sitten jotenkin hyödynnettyä voimavarana ja energiana, jota voi laittaa käyttöön. Ja sitten toinen on varmaan niin kuin joraileminen, että saa sitten siinä kropan ja jotenkin niin kuin mielen rauhoitettua tai sillä tavalla niin saa sen hyvään jotenkin leikkisään moodiin. Sitten siitä lähtee.
teatterissa ehkä siisteintä on jotenkin se sellainen flow-tila, mihin voi päästä ihmisten kanssa. Oli sitten harjoituksessa tai esityksessä. Mutta se on tosi ihmeellistä jotenkin, kun asiat vaan loksahtaa paikalleen ja kaikki näkyy olevan jotenkin samassa synkassa. Niin se on yksi siisteimmistä jotenkin kokemuksista, mitä voi olla. No haastavinta voisi ehkä olla sitten se tietyn näköinen teatterin toistuvuus. Se, että jotkut esitykset voi mennä niin kuin satojakin kertoja. Ja sun pitää silti jotenkin osata nauttia siitä ja tehdä siitä jotenkin itsellesi mielekästä. Ja en mä tiedä, mä itse koen sen, koen sen tosi kivaksi. Tai tavallaan se toista, se ei mulle ole tuottanut ongelmia. Et se on jotenkin, että jokainen esitys on kuitenkin omansa. Ja siitä pitää osata nauttia, että sä tavallaan teet sitä kuitenkin itsellesi. Niin ehkä se on se haastavin osuus jotenkin, että miten pitää asiat freshina toistoista huolimatta. Mutta mä uskon, että siihen jotenkin omalla kohdalla se onnistuu ihan sille, että jotenkin pyrkii ehkä omalla elämäntavallaankin vaan pysymään siinä hetkessä. Joka sitten tekee sitten jotenkin, että sä löydät koko ajan jotain uutta. Ja sä pysyt myös hereillä, ehkä oletan, että sä tiedät koko ajan mitä tapahtuu, vaan se, niin kuin, sulla on mahdollisuus aina etsiä jotain uutta ja syventää. Vaskivuoren lukiossa mun ensimmäinen musikaali, Guys and Dolls, enkä näitä Broadwaylla. Mä esitin sellaista uhkapeluria, Sky Mastersonia. Ja se oli ehkä mun niin kuin elämässäni muutenkin sellaista ehkä parasta aikaa. Mä olin Hämeenkylän lukiossa siis, aloitin sen medialinjalla, sitten koulut yhdistyi. Hämmiksen häijyt pääsi Vaskivuoren keijujen kanssa samaan katon alle. Ja siellä sitten duunattiin musikaalia. Se oli ensimmäinen musikaali, mitä mä olin ikinä tehnyt, niin mä olin ihan törkeen kikseis siitä. Mulla on niin ihania muistoja siitä, että ennen ensi-iltaa mä muistan tulleeni himaan, äiti olisi tehnyt ruokaa. Mä avaan Vantaan Sanomat, jossa meidän niin Nassu on siinä etusivulla ja sitten katson vielä se haastattelu sieltä niin vielä isommalla kuvaa sieltä lehden sisältä. Menen nukkumaan ja niin mulla tulee ennen nukkumaan menossa järkyttävä euforiapiikki. Sellainen niin kuin ihan jotenkin jumalallinen tällainen, vaan olo siitä, että niin kuin nyt tehdään jotain tosi oikein. Ja sellaista, että ei ole siistimpää. Niin kyllä se kaikki se jotenkin se lukiokuvio siinä ja niin kuin uudet ystävät ja jotenkin sellainen se, että meidän niin kuin esityssalit on vaan ihan täynnä, paloturvallisuuteen asti täynnä. Ja oli just oikeat tyypit siinä ympärillä, niin kyllä sitä on tosi onnekas, että pääsee duunaan. On päässyt tekemään vaikka minkälaisia siistejä juttuja. Joku pahin moka. En mä nyt tiedä. Jotenkin ne niinku mokat siellä lavalla, ne saa seivattua niinku jotenkin yhdessä ja erikseen. Pahin moka. No en mä tiedä, tää nyt ei ole välttämättä niinku mun moka suoranaisesti, mutta mä muistan, kun mä olin tuolla Åbo-Svenska teatterissa tekemässä Hair-musikaalia på svenska. Kielellä, jota mä siis puhun. Se oli siistiä. Tosiaan, koska mä en pysty paikkailemaan niitä laineja ruotsiksi, vaan mulla on opetellut ne tietyt lainit siellä ja ne on ne, millä mä meen. Niin siellä oli yksi understudy oli sitten siellä näyttelemässä ja se unohti se jotenkin iskunsa. Ja mä olin just tulossa siihen kiinni, mä tutkin jotain omenaa ja olin nousemassa sieltä sanoakseni ne lainin. Ja sitten kun se mun isku ei tullutkaan, niin mä vaan menin takas siihen omenaan ja tutkin sitä hyvin intensiivisesti. Näyttelen ihan perhana sitten siinä niin, ja vaan odotan koko ajan korvatarkkana, että tuleeko se mun laini. Mä niin, että tuokse mut takas. No kyllä sitten toi. Mutta sitten asiat hoitui niinku siitä eteenpäin. Mutta en mä tiedä, onko mä sitten niinku lavalla jotenkin mokannut sillä ihan törkeen kovasti, että olisi tullut jotenkin ihan täysin väärään kohtaukseen.
Kyllä mä kerran, kyllä mä kerran sitten lukioaikana unohdin mennä vaan lavalle. Se ei onneksi ollut kauhean tärkeä kohtaus. Tai siis se oli vaan sanon ohikävely. Mutta huomasin olevani lämpiössä silloin, kun mun olisi pitänyt olla lavalla. Että se on tietenkin yksi. Kyllä mä sit muihin kohtauksiin tulin. Jotenkin se, että varsinkin tässä lähivuosina mä oon päässyt tekemään vaan ihan törkeän makeita, haastavia, mielenkiintoisia rooleja. Ja mä haluan tehdä sitä samaa niin kuin jatkossakin. Sitä, että pystyy elättämään jotenkin perheensä ja tulla niin kuin hyvin jotenkin toimeen. Niin kyllä se on se niin kuin mitä mä toivon ja se on mitä mä nyt tällä hetkellä haluan. Asiat voi muuttua sitten jossakin vaiheessa, haluan tehdä jotain muuta, mutta mitä tulee teatteriin, niin mulla on yksi niin kuin ehdoton niin kuin haave, tässä mikä tulee varmasti toteutumaan, on haluan Helsingin kaupunginteatterin niin kuin isolle lavalle niin kuin jonkun musikaalin pääosaa. Et se on joku juttu, minkä mä oon päättänyt, että se tapahtuu. Aikaisemmin mä halusin hirveästi Oscareita. Mä en tiedä tarviiks mä niitä enää. On se ihan siistiä, mutta ehkä jotenkin tärkeämpää on se, että tekee jotain mielekästä. Jotain sellaista, mistä nauttii. Mä uskon, että kunhan vaan mä teen niin teatteria niin tällaista niin elokuvan saralla, jotain sellaista tosi tärkeää itselle ja mielekästä, joka saa mut innostumaan, niin mä uskon, että se elättää mut ja se vie mut sellaisiin paikkoihin, mistä mä en ole voinut edes kuvitella. Et mä luotan myös siihen jotenkin tuntevattomaan, että se on mun kaveri. Mun pitää vaan tietää, että se tuntuu hyvältä, niin silloin mä oon oikeassa paikassa. No, teatteri on tekemistä. Et jos sä haluat sitä, niin käy tekee se. Ja jos sä teet sitä jo, niin tee sitä lisää. Jotenkin se, että teatteri, se mitä se on mulle antanut, että se on mahdollisuuden jotenkin elää monta elämää samassa kropassa. Mä oon saanut hirveästi ikkunoita jotenkin eri perspektiiveihin. Ja se on se rikastuttava osio. Et siinä mielessä jotenkin, ainakin omalle kohdalle se, että pitää itsensä jotenkin niin ajattelevana. Ja että kyseenalaistaa ja pohtii, ihmettelee. Niin se tekee ihan vaan niin teatteriduunista ja paljon mielekkäämpää itselle. Ja saa niin huomattavasti syvempiä vivahteita mihin tahansa tekemiseen. Et mulla itsessään niin teatteri ei ole ollut ainoastaan kuin harrastus tai nyt silleen ammatti, vaan että se on ollut tietyn näköinen elämäntapa katsoa maailmaa. Että ne asiat ja ne jotenkin ihmisyyden venyttämiset, mitä harkoissa tehdään, niin ne samat asiat pätee kuitenkin ihan sussa itsessään jokapäiväisessä maailmassa. Että teatterissa luodaan maailmoja, joten miksi me ei voitaisi ihan samalla tavalla muovata jotenkin yhtä leikkisästi tätä niin kuin meidän ihan perusolemista. Niin ehkä se on niin kuin ihmetyksen niin kuin ylläpitäminen. Sitä mä suosittelen. En mä tiedä. Duunaa sitä, mikä tuntuu hyvältä. Ja muista sitä, että omia tunteitansa ei tarvitse pelätä. Vaikka se sattuu, se tarkoittaa, että se on välttämättä huono juttu. Et pitää vaan rohkeasti myös katsoa sinne itseänsä. Ja kenties se, mitä teatteri on sitten parhaimmillaan antanut mulle, että se on ollut sellainen tietyn näköinen kasvualusta tai mahdollisuus kasvaa ihmisenä. Ja sen loppupeleissä niin tekee musta paremman näyttelijän joka päivä.